Täällä on syntymäpäivä, sankari. Miten on alkanut syntymäpäivä? Aivan helvetti huonosti. Miksi? No, kyllä sinä tiedät. Ei vaan kuin YouTube-katsojat. Tapeltiin jo heti aamutuimaa. Tai tuli yllätyksenä, että minä oikeasti haluakaan olekaan niin suuri kalpafani, mitä olet kuvitellut. Ai suutuit siitä, kun sinulle suunniteltiin kalpan peliin päivä, mutta sitten et oikeasti halua sinne. Niin. Ja sitten rupeat kysymään, että mitä sinä oikeasti haluat, koska viikon jauhannut ja siitä mennään. No eikö se ole hyvä, että kysyy syntymäpäivänä, mitä sä haluat oikeasti tehdä? Niin. Niin, miksi sitten aletaan painostamaan, että pitäisi yksi, kaksi keksiä, mitä minä haluan oikeasti tehdä. No eikö se ole vain kohteliasta kysyä, mitä sä haluat tehdä? Juu. Eikö se ole vaan hyvä, että kysytään, mitä sä haluat oikeasti tehdä, eikä pakoteta niihin, mitä on alun perin suunniteltu? Onhan se siinä vaiheessa hyvä kysyä, kun on päivästä mennyt puolet. No niin, Puijolle haluatko lähteä? Mitä kuvaa? No kun mä teen dokumenttia sinun syntymäpäivästä. Ei tarvitse. Parhaat palat on jäänyt jo kuvaamaan. Siinä on se, tuolla hiihtohissit. En ole ollut ikinä hiihtohississä, niin vähän pelottaa. Synttärisankarilla stressi. Siitä, kun täällä on niin paljon ihmisiä. Se Henna hiihtohissi jännitte. Minä en. Ihan hirveetä tämä hiihtohississä olo, mua pelottaa. Onneksi nyt ei olla enää niin korkealla. Ei ole. Mä en saa kuvattua Puijan tornia, kun se on ton puun takana. Ihan kauheeta. Täällä on joku koiramaskotti. Mikä on? Niin. Katsotaan miltä se näyttää. Kaita. Käyvä. Mä haluun katsoa, kun nää spurttaa. No se on se Puijon nokka, mistä mä puhuin, että täällä on se. Meidän piti käydä syksyllä, mutta me ei käyty jostain syystä. Täällä on paljon ukrainalaisia. Voihan se olla heille ihan elämystä, kun paljon lunta ja vähän erinäköistä. Niin, mutta niille, jotka on siellä Ukrainassa tällä hetkellä ilman kämppä, niin ei ole kauhean elämys. No onhan se hyvä, että saavat jotain kivaa nekki. Varmasti on ansainnut. Kato, nyt vetää. Nyt kiihdyttää. Seuraavaksi on yllätysten polku. Vähän hapottaa, kun käytiin kävelemässä tuolla pururadalla tai siellä haskipaikassa ja laavulla siellä. Olisi makkarat voinut ottaa mukaan. Tästäkö se lähtee se yllätyspolku vai? Tässä on joku kuvauspiste. Puijopeakki. Mm.
ei ole nyt näköjään pystyssä tämä kuvauspiste. Mennähän tänne yllätysten polkuun kattoo, että mitä täällä on. Ei talvi kunnossa pitoa. Kulkeminen omalla vastuulla. No nyt alkoi vähän pelottamaan. Joo, nyt on laitettu kyllä. Laitettu nyt kyllä valoa siihen. Tää voisi olla pimeässä vähän hienompi kuin tän, tai ethän koske koristeisiin. Tonttoutste. Mikä? Ei vaan se tarkoitti niitä, mitä tulee myöhemmin tuolla. Se lappu on koriste. Tuossa on niitä koristeita, mihin ei saa koskea. Niin, niihin ei saa koskea. Kato, kato. Fuck the police, fuck the police. En olisi koskenut ilman tota kylttiä. Niin. Siinä on penkki, vähän luminen, ei oikein houkuta istumaan tämä. Ei oikein. Kato. Pupuu. Nyt tulee ihmisiä, ei kehtaa kuvata. Vittu, väärästä suun. Noniin, ai niin, tämäkö oli pelottava? Tolleen sinäkin täriset, kun et voi pitää lämpöjä päällä sun kämpässä enää. Hampaat kalisee. Jep. Tiesitkö, täysikasvunen uroskarhu voi seistä jopa 3 metriä korkeana valaistun karhun korkeus on 2,7. En tiennyt ja tuskin tulen muistamaan ensi viikolla. Siinä on jäinen penkki, ei hirveästi houkuttele istumaan tuo. Siellä on toi mäki, missä käytin kävelemässä. Tästä jatkuu tie yli sitten. Polun vierustalle on piilotettu kuvia talvisista puuhista ja harrastusvälineistä. Montako kuvaa huomaat, mihin harrastukseen väline voisi liittyä? Eikä joutuu tämmöistä ajatustyötä tekemään omalla vapaa-päivänä. Olisiko mäkihyppy? Tuossa on moottorikelekka. Potkuri. Minä olen hyvä tässä. Minä olen vireessä nyt. Mitä? Sä voit muuttaa ton. Eihän tommoseen mahu ku. Sopii. Sinä mahtuu. Joo, kun ei oo varaa näille vuokra. Kaupungin vuokratasolla ei oo varaa. Jep. Siinä on pilikki. Mä en saa auki postilaatikkoa. Mikä? Tämä on se, millä kantapäätä hierrotaan, kaivetaan. Tää. Se mikä viila. Kynsiviila. Jalkaraspi. Niin. Minusta tuo näyttää jalanjäljeltä, jos se on joku harrastus. No mä veikkaan, että se on lumilauta jälkeen. Oikeesti. Ei kun niin se on. Se on terveyside. Mikäs tuo? Ammunta. Olisiko niin varmaan maalitaulu siitä ampumaan hiihosta? Varmaan karhun poika. Eikä oo. Ai saakeli. Ei oo niin pahaa. Nyt ei oo enää niin hienot maisemat. Ne kerkes mennä. Kun... No mä sain niitä on nyt vähän talvioita. Tuolla eessäpäin on todella hienoja. No mitä on syntymäpäivä sankari tykännyt synttäristä? Onko kivemmat kuin viime vuoden synttärit? Viime vuoden synttäreitä, mitä minä en muista minäkään. En tehnyt
synttärisankarille on priiseri tarjoiltu ja sulla on siinä oikein juhla-ateria. Oh. Eilistä ruokana ja salaattia. Joka on hyvin lihaisa kuin tein. Eikö se ole mieleinen ruoka, kun se on sinun tekemä? No ei tää oikein hyvää ole. Niin. Aika mauton tuli. Olisi suolaa pitänyt. Niin, olisi pitänyt minun kokata, mutta kun on niin ollut kiirettä. Minä olet, että sinä olisit sitä lihakeittoa tehnyt. No en minä ole kerennyt, kun on ollut kiire tämä viikko. No joo, nyt tultiin Kalpa Pelikans peliin ja tuolla Pelikans fanit tuolla nurkassa. Ja... Joo, aika paljon yleisöä, 3400 oli aiemmin myyty. Lappalaisen Lasse 4-0. 55, Lasse! Hennalla tylsää Kalpa-pelissä. Että kun koko ajan Kalpa vaan tekee maali eikä Pelikanssi, niin sulla on tylsää. Kauden ennätys yleisö. Ei tässä mitään. Nyt sain jännitin tänne viivinkiravintolaan vihdoin viimeessä. Niin. Ethän sinä ole silloin alussa pyytänyt. Eka ja viimeisen kerran. Todella hyvää kaneeliolutta. Roilli. Mulla on härkää. Kerva-olutta. Henna, onnelliset syntymänpäivät. Oliko hyvä ruoka siellä ravintolassa? Känniset vähän mölys. Ja kännikalat tuli tietysti. Känniläiset mölys ihan älyt. Joo, muakin vähän piti toppuutella, että kestän. Korvatusti puhkelainen, ei puhkaholainen. Ilman sua pitkä bändari. Totta kummat teesust on äänäni. Sama uusi toistuu jälleen. Samme ja teet. Mut hullu kuppaa peena pillon pääsee. Kuvikseen särkeen mun sydämeen. Mä jätän suu ekoon. Luulin et kierroutuu näist mielest jotain muutti.